Kadonneen Kong Hau Doanin etsinnät jatkuvat tänään tiistaina poliisin voimin. Vietnamilainen Hämeen ammattikorkeakoulun Valkeakosken yksikön opiskelija on ollut kadoksissa lauantaista 25. Marraskuuta saakka kadonnut Song Hau Doan on 21 VUOTIAS. Hän poistui kotoaan puolitoista viikkoa sitten. Vanhempi konstaapeli Tero Mettälä Valkeakosken poliisista, jatketaanko opiskelijan etsintöjä tänään, etsimme tänään tiistaina Doania poliisivoimin hieman laajemmalta alueelta kuin aikaisemmin. Olemme parhaillaan kello 11 aamupäivällä täällä Lotilanjärven toisella puolella tarkastamassa metsäalueita ja rantoja. Tuleeko vapaaehtoinen pelastuspalvelu Vapepa mukaan etsintöihin, koordinoimme tänään valmiiksi Vapepan työskentelyä. On helpompaa, että Vapepan etsinnät on koordinoitu valmiiksi ennen aloittamista. Suunnittelemme esimerkiksi valmiiksi, mitä alueita sillä porukalla on hyvä käydä läpi. Ovatko valkeakoskelaiset osallistuneet etsintöihin, kyllä he ovat varmasti ainakin pitäneet silmänsä auki. Doanin jalassa olleet oranssit kengät ovat hyvä tuntomerkki. Niiden luulisi näkyvän maastossa hyvin. Kuinka todennäköisenä pidät, että Doan löytyy vielä elossa? Kyllä se aika epätodennäköistä on. Hänestä ei ole tehty mitään havaintoja puolentoista viikkoon, eikä hänen ystävänsä tai perheensä ole kuullut hänestä mitään. Kännykkäkin on pois päältä. Onko matkapuhelimen viimeisiä sijaintitietoja jo selvitetty? Selvitystä varten tarvitaan käräjäoikeuden lupa, joten sen tekeminen hiukan kestää. Tarkoituksena on pian selvittää, mihin tukiassa maan hänen puhelimensa on ollut viimeisen kerran yhteydessä. Onko tapaukseen tullut vihjeitä? Ei. Se voi johtua siitä, että tapauksesta on jo sen verran kauan aikaa. Juttu jatkuu kuvan jälkeen Heli Keskinen kadonnut asuilleen pääläntien varrella sijaitsevissa pistetaloissa. Poistui kotoaan yöllä vietnamilainen 21-vuotias Kong Hau Doan poistui kotoaan varren varrenpistetalosta yöllä puolitoista viikkoa sitten lauantaina 25. Marraskuuta hänestä ei ole sen jälkeen havaintoja. Doan on ollut viimeisen kerran yhteydessä äitiinsä katoamispäivänään. Hänen Suomessa asuva veljensä ei ole myöskään kuullut Doanista. Doan opiskelee neljäs vuotta sähkö- ja automaatiotekniikkaa kansainvälisellä linjalla Hamkin Valkeakosken yksikössä. Linjan koulutuspäällikkö Antti Aimo kertoo, että opettajat tekivät nuoresta katoamisilmoituksen viime torstaina. Poliisin tiedon mukaan kadonnut nuori on syrjään vetäytyvä ja hieman erakkomainen, hän puhuu suomea hyvin vähän. Poistuessaan asunnoltaan hänellä oli jalassaan Oranssitniken tossut. Kaikki mahdolliset havainnot kadonneista toivotaan virka-aikana Valkeakosken poliisin numeroon 0295445877. Akuuteissa tapauksissa voi soittaa myös suoraan hätänumeroon 112.